Eli mä pelkään, että mulla on Alzheimerin tauti, koska mun äidillä on ja mä en ole enää mikään viime kevään ylioppilas, niin se olisi hirveä tässä ammatissa, että te taputatte, mä tuun lavalle. Mä en ole yhtään varmaksi, mä aloittamassa vai lopettamassa. Yksi päivä mä katson mun äitiä silleen kliinisesti, jos nyt äitiään voi kliinisesti katsoa ja mietin näin, että niin, sydän lyö, mutta pää ei pelaa. Että siinä on meidän perheen ensimmäinen perussuomalainen. Tämä on hauska, kun tässä näkee puoluekannan kauhean nopeasti. Siinä meinas, haahaa, mitä helvettiä. Ja täällä lähti demarit taputtamaan ensimmäisenä. Nyt on syytä, kun me ollaan vähän edellä persoja. Mutta demarithan on vähän niin kuin kondoomi, eikö niin, että ne luo turvallisuuden tunteen, mutta helvetin paljon mukavampaa olisi ilman, eikö niin? Tämä on hyvä. Tykkään poliittisesta huumorista. Pitäisi tehdä enemmän poliittista huumoria, mutta mä en itse tajua politiikasta yhtään mitään, että mä oon kokoomuslaisia. Sitten mulla oli keskustapuolueesta vielä yksi vitsi, mutta mä tajusin just, että mä en uskalla kertoa sitä, kun mä en tiedä, että jos joku Sipilän lapsista omistaa tämän paikan, niin mun lehdissä lukee, että ei Juha itsekään tiedä, mitä kaikkea ne omistaa, niin miten mä voisin tietää? Mulla on kaksi lasta, mä en tiedä mitä kaikkea niillä on. Juha on lestailijoilla, niin sillä on 100 lasta, niin ei se voikaan tietää, mitä kaikkea ne omistaa. Se ainoa perhe, jolle mä en ole tuttu televisiosta.